Mogul, I got those special poisons you asked for. Why don't you say that even louder? So the entire town can hear you, idiot. Just give them to me and put it on my account. About your account, it's been a few months. I said to put it on my account, and that's the end of it, understand? Heipä hei, täällä jälleen, ja tossa kun mielenkiintoinen keskustelu oli, saman tien kun rupesin lataamaan tätä tallennusta, niin käydäs mä kyselemässä täältä. Okei, ehkä ilmeisesti siinä ei ole mitään, mitä tällä hetkellä voisi tehdä, että jotain tuosta taustasysteemiä. Ja tässä on tää Adriel, joka tavattiin silloin joku hetki sitten, joka on tämä se kaveri, millä äsken tää jutteli. Ei vissiinkään, on toi joku ruokakauppias. Viimeksi aloitettiin vähän tätä Dragonbornia kunnolla ja nähtiin tosiaan toi Miraakki, joku muinainen Dragonborni ilmeisesti, joka nyt haluaisi vallata koko Tamrielin pikkuhiljaa. Ja nyt olisi tää Path of Knowledge, pitäisi tämän nelot löytää ja sitten olisi näitä Cleansing the Stones, pitäisi nää ihme kivisysteemit tuolla Pendwillillä käydä puhdistamassa. Voidaanko sekin ottaa tuohon, jos sitten niitä sitten löydetään tuosta matkan varrelta. Mutta katsotaan hetkinen. Näköjään me ei tarvitsekaan paljon mitään löytää tähän peliin. Näköjään näyttää suoraan nämä kivien sijainnit. Ja tuolla on tuo päätehtävä tuolla Telmitrynissä. Siinä on matkan varrella toi Sunstone, ehkä periaatteessa mitä voitaisiin tehdä, niin käydä noihan kivet puhdistamassa saman tien. Katsotaan vähän. Tuolla on 1, 2, 3. Niitä vissi oli vaan 3 jäljellä. Joo. Ehkä periaatteessa voisi mennä tuonne, käydä tyhjentämässä tuonne. Sitten lähteä käppäilemään. En tiedä todella käppäillä, mutta teleporttaa tonne ja sitten tosta tonne alas. Tää vaikka silloin, ehkä tuonne Mirakin temppelin kautta sitten lähdetään sieltä tuo reissua tekemään. Oho, toi on aika se hieno armori kyllä. Varmaan vaan, että on tämmönen tiiffi, joka käyttää light armori tällä hetkellä, että ei välttii siitä sitä hyötyä sitten saada kunnolla irti. Otetaan toiseksi tuo Path of Knowledge pois päältä, ettei ihan häiritse liikaa. Hämää sitten, että mihin suuntaan pitää mennä. Taas. Juuna, oi toi. Fovi ihan ok olla saman tien. Tääkin sit todennäköisesti, jos nyt veikkaan oikein, niin on sitten tällä kertaa 3 noita jättiä. Edellisessä oli 2 ja ekassa oli vain 1. No, täällä on kultisteja. No, se oli vähän väärä huuto siinä. Tässä toi Firebreath ekana. Vähän toi miekka nyt. Hop, en kyllä tota halua käyttää. En halua sen tää vihollista hilta. Jop, en tiedä miten toi missas sen. Tai nyt se vissiin kuoli. Siellä on vissiin vain yksi kaveri. Cast on nearby surface, it explodes for 50 points of frost damage when enemies come near. Miksi ei? Mitä se on? Speltome. No, näkään muuallakin toi jo. En mä sit tommosta tarvi. Turhaista inventorit lasten vielä. Onko mun sitä Pendwillia? Täällä favoriteissa on se siellä. Taas. Ja sitten ruvetaan taistelemaan. Tässä sitten on Firebreath taas käyttöön valmiiksi. Mennään vaikka jousi pyssyllä. Mä hämärää tässä, niin tää varo, että mihin ammuskelee. Toivotaan, että toi Lydia saa pidettyä ihan pintassa tossa niinku pitääkin.
tää varmaan juuri se pyssy taktiikka on hieman parempi näitä vastaan. Tehdään hieman enemmän damakea. Pitää tulla miekalla. Noin. Ja sitten todennäköisesti tulee pari lisää. Tai sitten ei. Mäkennä. Miksi siellä aikaisemmin tuli kaksi kappaletta näitä? Greater Sulkemi. Kyllä kiitos. Miksei. Mikäköhän sormus mulla tällä hetkellä nimittäin on? Ring of Major Wielding, se on toi. No ehkä toi Major Wieldingin pidetään. Kyllä tosta mennä sen verran hyvin sit aina regeneroitu itsestäänkin jo. Mitäköhän voi mennä nyt? Conjure Verebear. No, ihan varmaan hyvä. Sitten meidän pitäisi niinku tuonne varmaankin mennä Searing's Watchin kautta. Tossa me veikkaan, että Benkongeriikkä, vai mikäli onkaan ne. Se on se nopeampi reitti, siinä on suoraan toi polku sitten. Red Mountains on tää tulivuoren nimi ilmeisestikin. Se on lähtenyt purkautumaan. Vähän veikkaan, että se on noita Mirakin aikansaannoksia myöskin. Vahva epäilys kyllä tästä asiasta. Voisi vaan katsoa, että saisi noita välietappeikin tässä sitten vähän availtua. Tässä on nimittäin tää joku luola tässä ihan lähellä. Vähän matkaa, kun tuonne päin vielä menee, niin pitäisi saada se avattua. Mikäköhän meistä tää on? Rothums Barrow. Onko se täällä kettää? Mähän on tyhjä meininki kyllä. Paljon kyllä näitä vuoria täällä. Tommosia on luolia. En kyllä ketään nää. Tää on tuolla päällä, tikkaan toi Lydia tappelemaan ton kanssa. Mä veikkaan, että joku tommonen jääpeikko siellä, mutta en oo kurkkaamassa. Jos nyt yhtään päästään sit tonne takaisin. Ei ku... Se on vissiin tommonen verepeari. Voisko olla. Ei ku trolli, se on siellä kyllä. Vaikka mun se firebretti on. Saa siitä antaa damakea siihen. Katsois, olisiko tuon daggeringin siihen. Tuohon tyyliin hidastamaan sitä. Ja noin. Lyydä kyllä taas jossain ihan muualla ihmettelmässä tällä hetkellä. Mutta niin, tänne päin ilmeisesti oltiin menossa. Riiveri täällä. Pari lockpickia. Nyt on kyllä vähän väärään suuntaan menossa. Snowclad Ruins cleared. Eikö tää ole tää, missä on nämä... Verebearit. En mä kyllä mun mielestä tuolla ollut. Mielenkiintoista. Vaikka on sillä, että tää Temple of Mirak tai joku vei tonne samaan paikkaan. Jännä. Mielenkiintoista. Kyllä haluan oikeesti pikaisen käydä vilkaisemassa ton mestan vähän paremmin. Mitä täältä ylipäätään löytyy? Kamerakaan tästä kovesta kyllä on sinne mennyt. Onko mä nyt oikeassa paikassa? Vähän yli menin. Onko joku salainen sisäänkäynti sinne? Kun arkku ainakin täällä oli. Tyyppi jäänyt siihen kiven alle joskus ilmeisesti. Tämä kyllä tää mitään nää. Mielenkiintoista. No, jatketaan matkaa. Kahan tuonne. Ei tarvitse tuota vuorta ylittää uudelleen. Ja sitten oltiin tuonne itään menossa, eikä se on vissiin toi
markkeri tuolla. Ja kun siis länteenhän me ollaan menossa ilmansuunnat ihan hukassa tänne päin. Lumivartija siistejä, mutta olisi ihan kiva tuommoista vihreätäkin metsää tutkia hieman enemmän. Toivottavasti sitten tuo seuraava Elder Scroll on vähän tuommoisella ei-niilumisella alueella. Vaikka ei niissäkään mitään vikaa itsessään ole. On se vähän pidemmän päälle vähän tylsää. Ai! Okei, kivulias. Kävelettäis kun ne hyppää. Eikö toi ihan albiinohan mäkki? Sitä ei tarvi niinkään varoa. Jotain shardeja niistäkin sitten tulee. Se hyppäs sinne. Se oli vissiin toinenkin vielä. Vähän damakkeja otettiin siitä, mutta tonne mulle ei ole avainta vielä. Safiiria. Onkohan tästä joku myöhemmälle ajankohdalle? Voi olla. No, matka jatkuu. Käy tuolla joku pukkieläin. Vuohi. Mikeliä. Sama olento mitä tuolta Skyrimin puolelta löytyy. Mä oon tuolta ihan mantereen puolelta. Jos nyt manner on, kai se on. Okei, tää nyt vähän vaikuttaa. Ei välttämättä niin turvalliselta reitiltä laskeutu tuonne alas, niin mä vaikka on tästä. Kaivoskin tosiaan matkan varrella sitten on. Mitäs kettu? Terve. Oikein kesy. Jotain. Murina olin kuulevena, niin täällä on susia. No, en osunut siihen toiseen. Mutta käydään täällä pikaseen. Nyt katsotaan, tuleeko se susi tänne päin. Saataa se tulla. Noin. Ei tarvi siitä sitten huolehtia. Mikä hökkeli toi on. Joku tyyppi siellä ihmettelee, mutta mikä? Otan. Miten nää on? Riikling. Nää otan ihan tällisärin omia vihollisia näköjään. Että minne sinä metsästä oot menossa? Ettei ole mitään koi vahvoa jo, ettei siinä mitään. Ei tarvi niinkään huolehtia teistä. Ja siellä nyt on tuo jousiampuja, mutta tuo huiluakin näillä tässä olevan. Pitäisikö tuommoinen huuto tehdä tosta? Kato, sehän tekee hyvin vahinkoa siihen. Keihäitä. Okei, mielenkiintoista. Mäkään pannu mitään, niin voisi kokeilla noitakin ehkä. Sen vissi oli viimeinen täällä. Onko täällä mitään muuta? Mä oon hiljasta. Siellä on sitten holuolla. Ensimmäinen alhaalla. Ja sen siellä. Runtaa niin paljon, niin enää. Ja vihollisiakään nää. Eikä niin hyvin, mitä voisi. Jenniä aina kyllä päästelee nämä. Pikku olennut täällä.
Potion of True Shot. Toisen kiva olla jotain mirakkeja vastaan esimerkiksi. Vähän tekisi kyllä mieli täällä käydä. Joten miksei. Okei, tää on näitä jäisiä mestoja. Hop. Terve kaveri. Ei ehtinyt huomatakaan meikäläistä vielä. Mä oonko niitä keihitä kokeilla vähän, että miten ne toimii. Kokeillaas. Ah, kato, ne ihan nuolia. Mielenkiintoista. Onhan ne kyllä aika pieniä sillä, että tämän kokoiselle tyypille ihan nuolista menevät. Eikö sinä kuinka paljon damakea verrattuna noihin normaaleihin nuoliin? No joo, ihan se maata damakea tekee. Sama sitten noita muuta nuolia käytellä. On vettynyt, ettei ole mitään tommosia heittoa nuolia, mitä voisi käyttää. Tai ihan kunnon keihäitä. Vähän ehdin siitä innostua jo. Oh, viinipulloa, nuolia. Mitäs muuta täältä löytyy? Hop! Teitähän on paljon täällä. En tiedä, mitä ne siellä ympyröissä tai ämpäreissä tekee ja mitä ympyröissä. On niissä vähän ympyrän muotoa, mutta silti. Ämpäreiden sisällä ihmettelevät jotain. Oni lyhyä nyt siellä. Naama ettei mene tiellä. Onks täällä jotain? Kattilaa siellä olis. Vähän tylsän näköistä. Jos tuolla syvemmällä sit jotain oikeesti mielenkiintoista sit olis. Jotain kovin arvokasta. Jokin hieno jousipyssy ehkä. Nice. Hienosti meni. Tää kyllä niin mahtaa toi firebretti. Noni, viimeistele se. Hieno. Hienoa yhteistyötä siinä. Täällä on varmaan vielä noita pikkukavereita noissa ämpäreissä tai missä oli onkaan lootissa. Mennään ihan varovasti. Tosin en ole kovin vaarallisia, mutta silti. Noin. Ja siellä on vielä yksi. Hieno kyllä hutti täällä. Onko siellä mitään kultaa ja potionia? Kyllä sitten siis onko näitä enemmän täällä? On ihan kiviä siellä. Kaiken maailman pikkuselaa täältä kyllä löytyy. Mikä tää mun potionitilanne tällä hetkellä on? Etenkin noiden healin potioiden suhteen. Mä veikkaan, että ainakin loppupuolella voidaan näitä tarvita sitten. Kun tuota mirakkeja vasta lähdetään tappelemaan. Taas. Extreme healing 150 healthia. Potion of healing 8 kappaletta. Potion of health, se on increased. Minor healing 14. Kyllä varmaan noin riittää ainakin toistaiseksi. Ja hyvä määrä noit on. Ja, terve kaveri. Lähti suoraan sen Lydian kimppuun hyökkäämään.
ametistia, kultaa. No, se on taas noita healing potioneja. Jos nyt toi huuto olisi käytössä, niin tässä kohtaa olisi hyvä ollut käyttää sitä. Niin hyvässä kohtaa nuo viholliset siellä oli. Paljon teitä täällä oikein on. Varmaan aika paljon lisää tuolla vielä. Ja siellä on sitten vielä takanakin vissiin joku siinä. Tämä näköjään headshotti sen hoiti sitten. Ajatteeksi se karkuu jonnekin vissiinkin. Joku arkun olin näkevinen, jos se on täällä, tuolla. Noin. Hyvin noin eksperttilukotkin alkaa menemään. Sen verran korkea tuo lockpicking vissiin tällä hetkellä taisi olla. Terve pikkukaverit. Rieklingit. Vähän tulee mieleen noin, mitä tossa. Onkohan muumio kakkosessa, kohan ne oli nämä pykmit. Täällä pykmit noin ylipäätänsä, mutta ei näinhän kyllä niitä ole. Ehkä. Vähän peikkomaisempia nämä kyllä. Mikäkään se maksimi levelle näille taidoille oli? Onko se jossain 80 tai... Taitaa itse asiassa 100 olla. Mun mielestä jotkut noi skillit siellä, tai perkit vaatii sen 100 tasoa siellä. Kun saadaan toi Archer sinne maksimiin varmaan. Tämä on siinä vaiheessa, kun päästään toi seuraava laseri läpi. Olisi aina kiva saada ainakin yksi perkki täytöä. Come on, en liiku niin paljon. Sieltä Dibella Stone. Mielenkiintoinen. Emmekö varmaan sitä tarvii. Ja mulle toi Fakatos, niitähän mulla mun mielestä on jo aikaisen paljon. Hop! Siellä oikein kunnolla. No niin, mitäs tykkäätte siitä? Tää on vaikka miekka välillä. Saadaan vähän sitä kehitettyä. Mä kyllä tykkään tästä miekasta. Kiva toi liekkidemoki siinä. No, teidät mä vissiin ennäköön tutkinut vielä. Okei, nyt alkaa tuntua siltä, että aletaan olla melkein loppupuolella. Ainakin tätä mestaa. Onks täällä mitään? Kultaa. Ebony bootsit näyttää hienolta, mutta se on se heavy armori. Pitääkö olla taustalla noin sellainen heavy armori miekkamiehellä tai nuijalla. En tiedä jaksaako. Varmaan se yksi pelikierros se riittää ihan hyvin. Vähän liikaa toistua sitten muuten olisi. Tai sitten jossain väis vaan vaihtaa sitä pelityyliä. Laittaa armorista heavyynä. Vaihtaa aseistuksen sun muut. Onko aina pikkukaverille jotain tuommoista animaatiota sitten hyökkäystä varten? Tai sitä Death Animationia. Tai mikäli onkaan finisheri. Pikku nuotiota täältä löytyy. On taas missä me oikein ollaan. Hetkinen, tuolta me vissiin tultiin ja nyt me ollaan jossain kai toisessa reitissä täällä takaisinpäin menossa.
Varmaan täällä joku päällikkö näilläkin jossain on. Nyt ei siinä mulla tää lataus tähän miekkaan loppu, niin... Eikä tää perustamakekikkoja on tarpeeksi tää. No niin, kato sieltä tulee. Okei, hienosti. Ja mulle tuo Akatosse, kyllä täältä löytyy ihan kivasti. Parikin kappaletta tästä luolasta. Pitäisikö varmaan noita muutkin taikasysteemiä käytää ja vähän enemmän. Tai sitä destructionia esimerkiksi sitten kehitettyä. Ja näkyy tuo Damake nyt ei mikään järkyttävän hyvä tällä hetkellä. Nyt vähän siitä 2-5. Käyttää ton Makikan tästä loppuun ja lähtee sitten miekalla viimeistelemään niitä. Levelin vielä saisi tähän. Sitten ei. Tää vissi on tää viimeinen luola täällä. Isompi kaveri siinä, Raideri. Tai se on toi self-heali tosta. Tää damagea tulla vähän liikaa. Siellä on niiden pomo. Tämä B-llä alkava. Eikö se joku iso? Mikäli onkaan. Joo, nyt pitää kyllä tota lyydiäkin ehkä vähän helpata. Ja nyt pitää vähän peruuttaa kyllä. Mä liikaa porukkaa siellä. Tuohon. Vaikka toi jousi pysty tosta. No, ei pitää nyt tää tehdä. Come on, Lydia. Nopeasti kyllä se takaisin siihen taistelun päässä. Ja, teitkö on täällä. Ja noin. Jop, siehän tuli vauhdilla sieltä. Kohta kuolee se. Ei mikään nopea kääntöä, nimittäin tää ne pystyy vaan tälläin streiffaamaan sen. Block 10% more damage. Potioni kyllä, kiitos. Okei, no siinä on, että se sieno. Noi. Pari tyyppiä vähän matalammalle heltillä. Okei, siellä on kyllä armeija näköjään. Pitäisikö ottaa toi liekkisysteemi taas käyttöön kohta? En tiiä. Sitten pitää heltiä ihan varulta. Laittaa armori 60. Varovasti lylyydiä siellä. Mitenkäs se... Missä se yhden kaverin näköjään? Että siellä on vielä se yksi, mikäli sika jossain riehumassa. Ja vissiin vähän enemmän sitä helttiä tuntuu olevan. Tuolla. Ei kun se on ihan joku muu. Ei kun siinä se on. Bristleback. Okei, se kuoli ihan siihen. Ei ollutkaan niin vaarallinen, mitä luulen. Siellä on sitten tää Charkeri. Sehän teki damakea.
Illyria tuis nyt tänne vähän jälppimään. Niin saa mut siellä nuolella näköjään. Tää kuolee ihan justiinsa. Noin. Meikän levelikin tuli siinä. Yksi skilli vielä jostain. Kää niin tommaa tuhensii jo. Toikin kuuluu tohon yhteen ja samaan vihollisen näköjään. Onkohan tää luolla sitten tässä vai onko täällä jossain porukkaa vielä? No siinäkin joku kimppuun tulossa. Bristleback. Niin se on näiden sikojen nimi näköjään. Ei ole vaikka yksittäinen sika, kun oli nimetty tolleen. Kautas nyt on mappia vähän. Okei, se on näköjään cleared. Se on vissiin se viimeinen. Tai sitten ei näköjään ollutkaan vielä yksikö. Noin. Elikkä voidaan sitä matkaa ruveta jatkamaan pikkuhiljaa. Tässä ainakin vielä ton yhden shrinein sitten tyhjennettyä tänään. Tässä on Skyrimiin päästään takaisin. Ainakin toi waypointi tossa on sen verran lähellä näköjään jo. Aika tylsä luolista kaiken kaikkiaan ehkä kyllä. Ei mitään kovin mielenkiintoista siellä ollut. Ellei sitten jotain missannut. Kai nyt ollaan oikeasti suuntaan menossa. Ollaan. Solstheimiin. Mitä Lydia? Ihmettelet siellä. Tää tos niin minimapissa tai kompassissakin näkyy toi seuraava etappi on semi lähellä, niin tuskin kun monta minuuttia sinne menee. Onko se tässä rannalla vössä ylempänä. Rantaa pitkiä seuraava, kun polku sitten tulee. Pääsee sitten sinne. Tallennuksen tähän kohtaan heittää vielä. Onko se jotain pitkäjalkaisia olentoa vai mitä tossa on? Mitä ihmettä noi on? Tää on kyllä oikein kunno Lovecraftian kauhusysteemi tämä. Mikä sinä olet? Mä en kyllä halua noita suututtaa. Mä jätin tänne ihan rauhaa. Eli lentäviä lonkerohirviöitä ja toisen ulottuvuuden viteliä lonkeroita myös sieltä taivaalta tuli sieltä Miirakin kotikonnuolta näköjään. Ihan outo meininki kyllä. On ihan rahossa. En mä teitä kiusata tahdo. Kenekään se on ihan tossa ihan lähellä. He viitti vielä sitä Ben Willi ottaa, että katsoi, jos jotain kultistia löytyy, niin hoitelee ne ekana. Voi sitten keskittyä ihan siihen viholliseen. Palevius Lex. Joku täällä on siellä. Noin. Sä kuolet ihan justiinsa. Noin. Sinne meni. Täällä vissiin muuta porukkaa on ne. Vapautetaan vaan noin. Ja noin hajoo tuosta kohta ja... Ainakin yksi näitä. Joo, tässä totekin. Niin se on vähän damakea pelkästään. Ahdasti tässä ammuskella nuolella kyllä. Varon noita kavereita siellä. Älä sano, että siellä nyt lohikäärmekin tulos jostain. Kyllä, totta kai. Ei nyt liian helppoa saa olla. Älä sano, että on toi Mirakin. Onko se hyvä kurandumi siellä?
Increase your magicka by 30 points. Tää on toi nuoli vielä tosta ulteen. Siellä. Ihan normaali dragoni tää vissi on kyllä. Tää kyllä tätä ladata kohta tätä miekkaa tosta. Tähän tyyliin. Se on Dragon Bane. Tommonen Greater Solgemi siihen. Ja sinne lähti lentelemähän. Taikka hyvin damakeissa ottivat. Kerran vielä laskeutuu ne. Käyn sitten sillä hoidu. Noin. Se kuoli. En vieläkään ota sielua talteen näköjään. Niin kuin aina kun tommonen tulee, niin tossa tulee vaan voimakkaampi. Okei, mukavaa. No, oikein mukavaa. Mutta nyt siellä on enää se yksi kivi jäljellä. Ja tohon ei tämmönen luu jäi. Terve. Kyllähän se on kuollut. Aika kuolleen näköinen ainakin omasta mielestä. Katsotaan sitten. Onko se jotain mestoa lähellä, mitä kannattaisi tutkia? Ei kyllä tiedä. Seuraavaksi sit varmaan lähdetään tonne päin, eli se olisi sitten... Katsotaan vähän tuo karttaa. Vaikka High Pointista tai sitten tuolta Kakrumeisista. Vaikka tuosta High Point Towerista lähdetään, että mennään tuota reittiä pitkin sitten. Saan nähdä, onko siellä vihollisia vielä. No tää on vähän sopivampi asiakin käyttöä. Noin. Okei, tuonne päin, mutta jos mennään tästä, kierretään tää mikäli torni sitten. Ei tääkään kyllä kovin vehreät aluetta, että aika paljon lunta täälläkin tuntuisi olevan. Ellei sitten tää tuhkaa. Vähän veikkasin, että on ihan tuota tuhkaa sitten. Mahdollisesti. En kyllä tiedä. Jompaa kumpaa. No, katsotaan terve. Metsästäjä. Niin on Netsch. Sounds fun. I'll join your hunt. Otas tossa jousipyssy. Bullnetch. Okei, okay, näissä spearers, niin se on vähän pienempi tuo range. Se on aika selvä. Mä en sitten halua näitä kohdasti käyttää. Ainakaan mistään longrangella tosiaankaan. Noi, se vissiin kuoli ihan siihen. Onko täällä mitään? Pari nuolta. Keihäs takasin. Onko tässä vielä jotain muuta? Onko se vaan tämmönen reputation-systeemi täällä? En tiedä. Tää varmaan voidaan sitä matkaa kyllä jatkaa ja saman tien. Tuskin tonne tarvii jäädä. Fort Frostmouth. Or Moth. Mikäli ei jää perhonen siellä. Käymme sieni tuollon. Sienisaari. Sienivaltakunta. Mario siellä pomppimassa. Aika porukkaa. Hän shoppereita. Täällä ei heinäsirkkoja täällä. Come on. Paikka nytte. Noin. Sä saat sen toisen hoidettu näköjään ihan mainiosti siitä. Hyvin noita keihät kyllä tuli kerättyä. 109 kappaletta vielä jäljellä. Okei, sä oot ihan isompi kaveri, tai voimakkaampi vissiin. Tosin on näitä vissiin tai liekkiversioita. Ei oo niitä, milloin toi. Miksi nyt liekki käytiin tuohon, kun jäähän varmaan olisi vähän tehokkaampi. Tuo Frostbretti. Tai niinku tuossa Skyrimin puolella on niitä puukkeleita, niin noista tai liekkiukkeleita.
Tässä joku vähän parempi asia. Ehkä toi. Tämä. Tässä kumminkin toi liekki on nyt loppunut, niin ei sillä lailla haittaa. Lydia siellä taistelee vielä. Tosi nyt se on maassa siinä. Okei, nyt pitää kyllä potioni ottaa. Potion of plentiful healing. Ei ole hyvä tämä. Ei sitten yhtään. Come on. Mä sitä yhden kaveria kannattaisi voidettua ennen ainakin. Okei, se olikin vähän mielenkiintoisempi liekkihyökkäys. Ja sit kun on niin kun matalalla heltillä, niin tuleekin sit vähän vaarallisempia. Nyt voidaan taas tuolla nuolella mennä. Ketkä aikaa. Tai sitten ei. Kato taas. Potionit. Plentiful healing olisi siellä. Tai yhden tommosen ja plentiful magicaa pari kappaletta. Se olisi kyllä toi cooldown nyt loppuu tosta. Niin, Lydia. Aika taistella. Noin. Ja pallas vähän sua. Oi, kaikki hyvin siinä. Toi vissiin se viimeinen tästä rykmentistä. Heartstone Deposit. Mielenkiintoista. Ja nyt sitten ainakin toi shouttikin on latautunut just hieman liian myöhään. Tällainen taas tähän kohtaan. Mitenkään pitkä matka vielä. Kello kyllä on ton verran nytten, niin periaatteessa voisin ruveta lopettelemaan tähän ja ensi kerralla sitten viimeistellään toi shrinien tyhjennys ja hop! Ups, sori. Osu tuohon mikrofoniständiin käsi äsken. Mutta niin. Jatketaan sitten ensi kerralla tätä tehtävää ja lähdetään sitten tota Telmitriniäkin sitten samalla tekemään sen jälkeen saman tien. Että saa sitten parikin tehtävää samalla kerralla sitten viimeistelty ensi kerralla, niin oikein hyvä pätkö sitten tältä erää ja nähdään taas. Moikka moi.